No niin, tänään ollaan täällä Vivo-kaupan Fripastoren yläkerrassa varaston puolella vähän katsomassa, miten kiekkoja voitaisiin värjäillä. Tänään meillä on mukana tietenkin kanavan omistaja Tomi, Lahden Frisbee-klubin nuori mies Lotta, Lahden Frisbee-klubin nuori nainen ja Ville Fripastorella. Yes. Otetaan tänään muutamalla menetelmällä ja korostan nyt, niin minä, kun Tomi, kun Lottakin on varsin aloittelevia frisbee-värjäreitä. Mulla sellainen teoreettinen pieni tieto on, että miten voisi saada jonkin sortin väriä kiekkoon jäämään kiinni. Ottakaa inspiraatiota, mutta jos vähän enemmän haluatte sellaista proompaa käden jälkeen, niin sitten älkää kuunnelko meitä niin vakavalla korvalla. Joo, tästä on tarkoitus tehdä tällainen hauska video, miten aloittelijakin pystyy saamaan valkoiseen kiekkoon tai minkä väriseen tahansa vähän jotain lisämaustetta. Otetaan tänään kahdella eri tyylillä. Tehdään tuollainen partavaahtopeti, laitetaan siihen vähän väriä ja ehkä tehdään vähän kuvioita, jos he niin haluavat. Ja laitetaan kiekko siihen päälle makaamaan ja annetaan värjäytyä. Ja toinen tyyli, miten tehdään, niin on värjätään ihan pelkästään vedellä ja värillä yksittäinen valkoinen kiekko jonkin muun väriseksi. Se ottaa vähän enemmän aikaa, mutta teidän ei onneksi siellä tarvitse 2 päivää olla ruudun takana, vaan voidaan sitten pikakelata siihen valmiiseen vaiheeseen. Yes. Samalla kun Lotta upottaa yhtä kiekkoa punaisempaan väriin, niin mä kerron mitä värejä me on käytetty. Eli meillä Fripastorella on myynnissä tällainen Pro Chemicalin starter-setti. Tämä maksaa 24 €. Tässä oli 6 eri väriä, josta oli kiva päästä valitsemaan, että mitä väriä nyt sitten haluaisi siihen omaa kiekkoon. Tuohon partavaahtoversioon niin Lotta ja Tomi molemmat käytti paria väriä. Sitä nyt sitten huomiseen asti odotellaan, että mitä sieltä tulee.
Ja sitten näihin yksivärisiin kiekkoihin on käytetty sinistä väriä, oranssia ja punaista. Niin ne nähdään sitten vähän myöhemmin, mutta ne pikakelataan sitten tämän videon loppuun jossain vaiheessa. Mutta Pro Chemical ja Dine Starter-setti, 6 eri väriä, tai sitten löytyy niitä ihan purnukoita, jos tietää jo mistä väristä tykkää, niin siinä purnukassa on enemmän väriä kuin tällaisessa pussissa. Itse asiassa meitä taisi olla jopa 3-kertainen määrä. Ja ne purnukat on hyviä säilytykseen. Näissä on noin muovipussit näissä pienemmissä väriseteissä, niin ne herkemmin jää auki ja sotkee sitten vähän pahemmin. Mutta näin. Partavaahdoksi käy mikä tahansa partavaahto. Ihan halvin perus ruokakaupasta, elintarvikekaupasta saatava partavaahto toimii. Ja tosiaan me ei käytetty nyt mitään asetoneja muuta kuin kiekkojen puhistukseen, mutta ei värjäämiseen. Eli tää on ihan vesiväri ja sitten on partavaahtoväri ja valkoiset kiekot yhdistelmä. Tuossa pikakelauksella äsken näkyy vähän, että mitä tässä tapahtui, kunnon häsellystä. Mutta tosiaan niin tällaiset buuat, varmaan piirakkavuokia on niin virallisesti, niin on tosi hyviä tähän tällaisia folioituja ja noita samoja ollaan käytetty täällä Fripastoren tiloissa jo monta vuotta, eli ne kun huuhtasee käytön jälkeen, niin ne toimii aina uudestaan. Katsotaan mitä näistä tulee. Katsotaan, mielenkiinnolla ottaa. Siinä vaiheessa kun ruvetaan tekemään jotain ihan aitoa kuvioa tai kuvaa tai mitä Marko Syköt ja kumppanit saa hienosti toteutettua, niin silloin hommataan sellainen kalvo, mikä sitten leikataan tietyn kuvan muotoon, se kalvo painetaan kiekkoon, katsotaan, että siellä ei ole ilmakuplia ja sitten ruvetaan värjäämään joko näillä menetelmillä, mutta yleisemmin niin tehdään semmoinen liimavärisekoitus, millä sitten saadaan se väri pysymään kasassa ja tietyissä osioissa sitä kiekkoa. Näin olen ymmärtänyt. En ole itsekään ammattilainen. Pitää Marko saa kommentoida itse vaikka tähän videoon, miten se homma toimii. Seuraavaksi sitten katsotaan minkälaista näistä tuli ja otetaan vaikka samat puheet sitten, kun ollaan siinä tilanteessa. Eikö se vaihdu valmiiseen NYT nyt? Nyt katsotaan mitä kiekolle on tapahtunut. Seuraava prosessi on huuhtasu. Ja me lähdetään se tekemään nyt. Otapa sä se kanssa sieltä. Tästä on vissiin vähän tummempi kaveri. Sellainen. Sellainen. Vähän kun väri huuhtasee vielä pois, sit lähtee vielä niinku... Ei täällä kyllä paljon enää ole, tuolla on vähän. Sellainen tuli. Ihan hauska vaikka itse sanonkin. Kyllä tällä kelpaa heitellä. Houleja. Joo. Ne on Origin kiekosta. Ajattelin vähän, että tänne sivuille jotain vähän ehkä häiritsee tänne ja tällä tyhjä valkoinen kohta, mutta ei se mitään. Tätä mä heittelen paljon ja nyt mä ajattelin, että ei ainakaan talvella häviä, kun on vähän väriä pinnassa. Ja meikäläisellä oli tosiaan partavaahtopetiin mä laitan tällaisen barstamppisen, Fripastoren barstamppisen perryn, mikä oli siis valkoinen kautta vaaleehko. Mut siitä tuli nyt vähän tällainen tummempi sininen. Ei ollut semmonen turkoosi, mutta vähän tummempi sininen. Vähän mä sinne sitä liilaakin sekoitin, mutta se ei nyt tullut kauheasti tohon. Sitten tohon tuli ihan tommosia kivoja, väliin jäi tommosia haaleet kohtiin. Ihan perfekti. Näitäs me kattoo näitä mitä on ollut tää vedet. Nää ei kyllä välttis ihan vielä ole valmiin. Mutta lähdetään kattoo minkälainen siinä on.
Niitä on tullut. Tähän asti. Tällainen. Aika söpösininen. Vähän turkoosihtava, mutta kyllä me tähän vielä vähän halutaan väripintaa, niin annetaan sen olla vielä tuo Kauas annat se nyt olla siellä? vesipedissä. No, annetaan sille nyt varmaan joku pari tuntia ainakin. Joo, ja kauan ne nyt on ollut siellä? Ne on ollut joku 24 tuntia about. Noniin. Eli kaikille pitäkää niitä reipas 24 tuntia siellä, se ei haittaa, jos se Eikä se haittaa, liian jos se on pitkään. vaikka parikin päivää, mutta Ei, mutta teillä on vaan kiire saada ne pois tuolta, kun Niin. odotellaan tuloksia. niin, pääsee Mukkulaan talvileskaan pamauttelemaan tuon poppariin, kun se on niin tärkeä asia. Tässä tämmöistä saatiin aikaiseksi. Juu. Ihan tyytyväisiä ollaan, vai mitä ollaan tuloksiin? Joo, on. Mitäs näistä tuli sitten? Tulis näistä vielä mitään? No, niitä mä vähän kurkkasin tossa jo sama tilanne kuin tossa Tomin popcornissa. Nyt katsotaan, mitä tää meikäläisen kiekko on syönyt. Näitä on tosiaan 2. Tähän oranssiin sen tietää jo, sitä kurkattiin, että siihen ei ole väri tarttunut. Tää on siis optomuovia tää kiekko. Oranssi on aika haalea väri. Tää näyttää lähinnä tämmöiselle kusenkeltaiselle, jos nyt ihan rehellinen saa olla. Tai tämmönen auringon haalistama keltainen. Jätetään se sinne vielä, mutta mä oon ihan todennut, että jos tän näköiseksi jää, niin kyllä tähän jotain tommoista väriä täytyy eri tavalla laittaa pintaan. Just tämän takia, tyypit, kun teette näitä hommia, niin sanotaan näin, että kannattaa laittaa muut kuin suorat housut jalkaan. Nyt vältyttiin vahingolta, mutta nyt me uputetaan tää takas tänne ja katsotaan, mitä se sanoo vaikka parin päivän päästä. Sitten katsotaan vähän Mako 3. Tää jo näyttää ihan hauskalle, mutta laitetaan sekin vielä sinne. Tää on... Tää on Star-muovia? Joo. Juu. On. Siihen se on, Star-muovia. siihen se on vähän tarttunut paremmin, mutta tää Jade nyt, joka vähän roiski tätä hienoa vettä päälle, niin tää on siinä hilkulla, että pitäisikö tää ottaa pois ja viikonloppuvärjäykset keksiä itse tälle, mutta laitetaan sen nyt hillumaan tonne. Tää näyttää oikeesti niin tämmöisellä ikivanhan kiekolla nyt, mutta joo, niin tehdään. Kiekkojen värjäilyt tehty. Hyvä on lopputulos ainakin omasta mielestä. Juu, on. Ja kiitos Fripastorelle tilojen lainaamisesta sekä videon mahdollistamisesta. Oli oikein hauska täällä Juu. värjäillä kiekkoja. Ja tää on se, joka heittää vasarilla ja mä vähän oikealla. Tämmönen vitsi tähän väliin. Ei vaan. Juu. Tilatkaa, tykätkää, kommentoikaa, ostakaa kiekkoja säästeliäästi. Fripastorelta.